Tässä ovat Anna ja Antti, tavallinen suomalainen pariskunta. Annalle on juuri iskenyt kova sisustusvimma ja hän haluaa remontoida kodin keittiön uuteen uskoon. Eihän näin vanhaan keittiö viitsi edes vieraita laskea, saati sitten sukulaisia. Naapurin Lissullakin on se uusi design-keittiö. No, mitäpä ei mies rakkaansa vuoksi tekisi. Nikkari Antti päättää toteuttaa homman itse. Jokaisessa meissä asuu pieni tee se itse mies, joka hoitaa tarvittaessa homman kuin homman. Aina se ei kuitenkaan mene niin kuin elokuvissa. Vai mitä, Antti? Olisiko nyt oikea aika antaa vetovastuu ammattilaisille? Joensuun keittiötukku suunnittelee ja toteuttaa unelmakeittiösi juuri sinun toiveidesi mukaan. Laatua voi myös saada edullisemmin, ja se jos mikä lämmittää kukkarosi mieltä. Valmis paketti räätälöidään sinun kotiasi varten. Kaikkea ei aina kannata yrittää tehdä itse. Vai mitä, Anna ja Antti? Kerro meille ideasi ja tehdään yhdessä elämäsi diili. Joensuun keittiötukku.